päätös, Sukumme jäsenkirjallisuutena. Olemme halunneet kutsua teidän koolle tänne Valaistosken metsästysseuran toimitalolle aivan vain tapaamaan ja keskustelemaan keskenään. Sukuseuran jäseninä olette saaneet tiedotuslehden, jossa on katsaus nykyiseen ja tulevaan toimintaan. Muutamia kohtia lainaan siitä kertauksen vuoksi. Tiedotuslehti tulee kertomaan sukututkimuksen edistymisestä, sukujuhlista, sukumme edustajia koskevista tapahtumista ja niin edespäin. Sen tavoitteena on toimia myös jäsenistön vapaana tiedotuskanavana. Lehti julkaisee mielellään sukuamme koskevia juttuja, muistelmia ja muuta aineistoa. Sukuseuran hallitus on ryhtynyt valmistelemaan sukujulkaisua, joka valmistuu vuoden 1997 sukujulkaisuun. Sukujulkaisuun kerätään runsaasti valokuvia, muistelmuksia, henkilökuvia ja perimätietoa sukumme esivanhemmista ja vaiheista. Tietojen keruu on aloitettu jo vuoden 1994 lopulta. Tähän me toivomme teidän kaikkien apua, että me saisimme näitä mahdollisimman paljon ja laajasti kerättyä. Sukujulkaisua voi varata ennakkoon jo tässä tilaisuudessa hintahaarukan arvioinnin muodostuvan 100-130 markan sekunnin. Toivomme, että viihdytte ja viihdymme tämän tapaamisen merkeissä. Olkaa sydämellisesti tervetulleita. Aika vaatii veronsa. Niinpä meidänkin suvun keskuudesta on viime kesäisen kokouksen jälkeen poistunut sukumme jäseniä. Vietämme hiljaisen hetken heidän puistolleen ja laulamme maailman kaunis virren säkeistön kiitäviä. Aika vierettävä puhe. Ruotsin kunnat lähti vain kylmästi asuttamaan näitä Venäjän
suuri pohjansota, eli iso viha, ja 17, 14 ja 16 olivat erityisen rauhattomia täällä Rovaniemen kylissä. Oikeastaan kylät silloin poltettiin vielä ihan maan tasalle, ja talojen autioituminen aika pitkälle johtui myöskin siitä, että kylät, että silloin nämä talot poltettiin ja ihmiset pakeni piilopirteille, mitkä tehtiin mihinkin suuntaan. Tästä Uudenkaupungin rauha 17.21. Silloin nämä erikoisille merkittävästi rauhoittuivat, ja tähän sitten sijoittuu tämä meidänkin esivanhempien syntyminen ja eläminen täällä kantosaan. Ja vielä kertaan tuossa myöskin, että missä oloissa silloin edettiin. Elinkeinoista. Eli 1500-luvulla alkoi maanviljelys kehittyä nopeasti kalastuksen ja metsästyksen rinnalle. Ja 1550-luvulla laskettiin, että Kemikinvarressa oli kaikkiaan noin 30 hehtaaria peltoa. Se on varsin vaatimaton määrä, mutta siitä kuitenkin alettiin. Sitten 1780-luku oli tämmöinen täällä meidän lähistöllä hyvin merkittävä virstanpylväs maanviljelyksessä. Siellä tämä kirkkoherra Helmanni ja luutnantti Clementi otti uuden tyyppinen pellonviljelys, tuossa alaimista viimeisenkin muisteltiin. Eli tuli tämä, että joka neljäs vuosi pelto kesäntalettiin, ja sitten oli osa oli ohralle ja osa oli rukiin. Ja tuosta näkyy vielä tämä, että miten tämä maatalouden ja kehittyminen rauha-aika vaikuttavat Rovaniemen pitäjän väkimäärään. 1700-luvun puolivälissä oli noin 800 ihmistä, niin 1810 oli 1600 eikä kaksinkertainen määrä, ja sitten mentiin jo 4000 1870-luvulla. Tässä rupesi hyvin nopeasti väestöllä lisääntyä. Vielä myöskin näistä elinoloista. Tämän Reitta Kallen tyttären aikana, mistä puhun tuossa jatkossa. Meillä asuttiin savupiirteissä, niin kuin sitä viimeisinkin muisteltiin. Huoneet olivat hyvin pimeitä, ja 1750. Sillä voidaan päätellä, että asunnossa ei ollut huonekaluja, paitsi pitkä luokapöytä yleensä uuniheissä. Joitakin kiinteitä penkkiä oli seinän vierustoilla. 1810 alettiin sitten rakentaa savupiirtejä taloihin. No sitten mennään tähän Raution talon historiaan ja Rovaniemen kappelin muuroille Rautiosaaren taloihin 1500-luvulta eteenpäin. 1543 oli tämä talonluku Muurolan kylässä 5. Se säilyi 1606 saakka. 1630 talojen määrä nousi 10. Sitten oli tämä 1600-luvun alun vaihe. Raukeusolta oli merkittävä. Se oli tämä kuningas Kaarle 9. määräämä maantarkistus, jonka tämä Johanna Ottenpoika pani toimi. Siinä todennäköisesti muodostettiin Raution talojen numero 6 Muurolan kylässä. Se näkyy uudistilana vielä ainakin 1606. Ja siellä on sitten, se erotettiin tuolta Rompasaaresta. Se talon nimi vaihtelee Rompasaarena ja Rautiona. Se numero 6 näkyy ensimmäisen kerran tuolla 1600-luvun alkupuolella. Sitten tuossa on se, mistä tämä Rautio sai nimensä. Täältä on sitten jo uudempaa tietoa. Tai tosi vanha, että tänä päivänä ehkä meille puhuttiin. Sillä 1660-luvulla Raution otti käyttöön tämmöinen antti Pekan tuote Smed, joka
jos mietin, on ruotsin kielestä seppä. Ja rautio tarkoittaa siinä niissä tai siihen aikaan tuli se. Tämä Antti Pekan poika otti vaimokseen Marketan ja sitten otti tämän raution, joka oli silloin autiona viljelyyn tiettävästi vuonna 1962. Tämä selviää tuosta Anna-Valon Heikin tekemästä selvityksestä. Ja sitten tämä Pekka, Antin poika, joka on tämä Antti Smed Raution poika, isännöi 1670-1720 välisen ajan. Ja sen jälkeen taas tämä Juho Pekan poika ja hänen vaimonsa Elli 1720-luvulta lähtien aina siihen saakka, jolloin tämä Pekka Juho poika Rautio tuli siihen isännäksi ja hänelle tuli vaimonsa tämä Reetta Kallentää Korva tuosta Rovaniemen Korvan mieleltä, eli kehys 7-45. Tässä on semmoinen taidekohta juuri, joka on todella tärkeä tämän meidän Heikkilä-suvun esimerkki osamerkki. Reetta Kallentää on Rautiossa elänyt vanhin heikkiläinen kanta-äiti. Tosiaan Pekka ei ole vielä kanta-isä. Tuossa näkyy tämä 1749 tehty seurakuntien väkilukutaulu, jossa näkyy tämä Pekka Juho poika Rautio. Sitten siellä on Matti Rompasaari, myöskin Matti Sukula ja Heikki Millu. Tässä vaiheessa tuossa luettelossa mukana. Tuossa on tämä Juho Pekan poika Rautio perhe. Hän kuoli 1750, se syntymävuosi on hukassa ainakin meillä. Tämän toisen puolison, eli Ellin kanssa syntyivät nämä lapset, eli Kaarina ja Britta olivat kaksoset. Ja heillä oli taas sitten, puolisot olivat Juho Karvo Murlasta ja Olli Ruikka sitten myöskin Murlan Suomesta. Ja nyt tässä on tämä Pekka Juho, oli tämä 1723 syntynyt, joka oli tämän Reetta Kallentään ensimmäinen puoliso. Ja tämä Kalle pystyisi tulee sitten jatkossa kyllä tuota esille, koska hänestä tulee sitten Hannin ensimmäinen isäntynyt. Tai Hanni isäntynyt tässä tämän raatiojaon jälkeen. No sitten tämä Pekan, eli tuon kolmosen Pekan perhe, tämän Reetta Kallentään Korvan kanssa. Tämä Pekkahan kuoli todella hyvin nuorena. Heidän piittiin 1745 ja heille ehti syntyä kolme lasta. Eli Juho, Elli ja Kalle. Sitten on tärkeää, ettei sekoita näitä Kalleja. Kalle Pekan poika ja Kalle Juho poika. Nämä menevät tavattoman helposti sekaisin. Eli tuossa kun tämä Pekka Juhon poika Rautio kuoli, vain vuoden kuluttua oma isänsä kuolemasta, eli heinäkuussa 1751, 28-vuotiaana, niin silloin tuli tämä Reetta Kallentää jäi leskeksi, ja hän oli itse 30-vuotias. Tämä nuoripari ei ole naimisissa vain 6 vuotta. Se jäi hyvin lyhyistä heidän yhdessäoloaikansa. Ja silloin tämä leski Reetta Kallentytär toiseksi puolisokseen Tuomas Karvon Murlasta. Heidät viitti lokakuussa 1752. Ja Tuomas otti tämän vanhan tavan mukaan sitten suhteeseen Raution ja tuli Raution isännyksi. Ja tämä on
Mä käyn tuossa läpi nyt tämmöisen yhden tätä aikaa kuvaavan kuolinpesän perun kirjoituksen ihan, että mitä on tapahtunut 1755, kun tämä Juho Pekan poika Rautio kuoli. Ja sitten hänen jälkensä pidettiin perunkirjoitus. Tästä nähdään vain, että minkä tyyppistä tavaraa ja kaikkia muuta sillä aikana on. Se pesä luettavasta on siinä mielessä ainakin minun mielestä hyvin mielenkiintoinen paperi. Tässä tämä kuolinpesä olivat hoitaneet tämän Juho Pekan tämän kuoleman jälkeen Leski Elli ja vainaja veli Elias. Eli tässä näkyy nämä ketkä ovat tässä perinnönjaossa osakkaina. Eli tämä Leski Elli Kahdentä Rautio ja heidän yhteiset lapsensa Kalle, Pekka Juhon ja Leski. Niin tämä Pekka ei tässä vaiheessa kuolla, kun tämä perunkirjoitus pidettiin. Tämä Leski Reetta Kalle tämä sitten on yksi tässä perunkirjoituksessa yksi osakas. Sitten tytär Kaarina Maria ja Riin. Sitten on tämä vainajan veli Elias Rautio. Toki ne jako-osuuksia niin ei ajatellut mennä, mutta näin, että mitä tavaraa sitä oli jaettu, niin se on semmoinen mielenkiintoinen asia. Ihan tässä sen verran, että nyt kun nämä kaikki paperit ovat tähän aikaan olleet ruotsinkielisiä ja todella hyvin vaikeasti tulkittavaa ruotsia, niin jos aikanaan Heikkilä Arvo suomennutti näitä tuolla Ragnar Lassinaan, ystävä ruotsinkielinen. Ja sitten näistä olisi käännetty näistä uudelleen tai eikö ne kirjoitettiin niin nykyruotsilla näiden vanhojen lassinaiden ystävien toimesta. Ja sitten sitä suoraan tämä suomentaminen ja toi Heikkilän Pekka Helsingistä on ollut suomentaa näistä siirrystä muutamia kappaleita. No mitä sitä löytyy kesästä? Eli tässä on Rautio oli kruunun tila, niin kuin tosinkin varmaan kaikki muistavatkin. Rahaa oli 168 kuparitaalaria. Se oli suhteellisena luokkana tähän aikaan rahaa, mitä silloin esiin. Arvo esineitä ei ollut todella paljon, oli vain yksi pinainen kymppiläjalka ja pieni pinan kulma, että laskettiin on pari kuparitaalaria. Arvoisin, eli ei päässyt kyllä tuomaan aikaa reihastelemaan. No, sitten on tuolta kuparitavaa, jossa on ensimmäisenä viinapanno. Kuku ja pillit. Ja tuolta yksi kuparikattila ja messingikattila. Jos on joku väitti, että Rautio ja Anni jäätti viinapannon väärässä aikana, niin ei pitäisi koskaan paikkaa. Sitten kun mennään näihin käyttöesineisiin, niin tätä löytyy sitten jos jonkinlaista, mutta ne on aika tuttuja. Näissä on muutama mielenkiintoinen nimike. Ihan nämä karjapanat on tietysti selvä, mitä ne ovat. Sitten on teräsjousia ja sitä me ei oikeastaan voitu olettaa, mutta se on ollut metsästysjousia. Silloin pyssyjä ei tiettävästi ollut vielä siihen aikaan käytössä. Elikkä metsästäneet ovat kai jousten avulla. Piilukirveet on tuttuja, hakkukirveet, käpynpyörien napoja. Sitten löytyy viikatteita ja sirppiä. Tämä on ihan tuttua. Mikä tämä Leivosen rauteen rooli on tässä? Sitä pitää siellä ministeri, mitä ne ovat, mutta ehkä se ihan selkeässä. Sitten on palohakoja. Ei ole tietää. Palohaka oli ihan tästä pakollinen näissä taloissa, sitä on aika arvaa. Sitten selvästi on ollut kuuseppiä, kyllä täällä on höylänpenkkiä ja höyliä ja sahoja, useampia. Ja taas näitä maatalousjuttuja.
tahko löytyy, jos on rauta veikki. Eli silloin löytyy nämä, mitä meidän puistumassa, että tämä on tahko. Ja muistaa vieläkin olevan näissä. Sitten on löytynyt myöskin tuolta pystyä, eli pänikkä, vain yksi kappale. Tuura, talvella varmaan pyytty kalaa. Sepän työkalu on täällä, eli täällä tulee tämä raukio tuota setkiä sukupuolta vastaan nyt jo. No sitten on tuota eläimiä. Näiden arvo oli 215 taalaria vähän päälle. Sitten on eläimiä. Harmaa ruuna, 9-vuotias näyttäisi olevan, ja se on aika arvokas, mutta 100 taalaria on siis sen ruunan arvo. Tamma on sitä puolta nuorempi ja puolta halvempi. Ja lehmä on ollut tuommoinen noin parikymmentä taalaria, niin se on 13 lehmä, joka on aika suuri ollut tämän raution aikana. Ja sitten myöskin on ollut yksi hieho, 2 sonnia. Jos toinen oli 3-vuotias, lampaita 24 ja porsaita. Se on näkyy, että porsaita on tähän aikaan talossa selvästi kotia ennen. Eikä aika monta päätä ollut täällä karjassa. Vilja on ollut ruista ja ohraa, pari tynnyriä. Sitten on ollut kalastusvälineitä, eli puolet tämmöistä 60 syliin nuotasta on varmaan jaettu joku toisen talon kesken, jota se toinen talo ei ole tässä vaiheessa vielä enää tiedossa. Sitten on ollut 2 kappaletta 12 syliin hinaa, ikäloppuja, haukiverkkoja. Sitten on 4 potkua, tämä oireikon termi on potkulemmiä. Ja sitten yksi pieni luottaus vielä jäädä omasta tarkkaan. Sitten on yksi sellainen mysteeri, mitä ei ihan tarkkaan tiedä, että mikä on tämä kuin 3-puinen ja 2-puinen vene. 3-laita tai 2-laita. No näin me arvattiin, että se on. Että se ei ole tuhtojen määrä, vaan se on nimenomaan ne lautat aika puusiin. Se luki nimittäin, että se ruotsinkielinen autoteksti on tämä bohla. Se on varmaan sitten tämä kirjo on kuullut se omalla tavalla ja kirjoittanut se yleensä tavalla, kun se on kuullut. Ruotsinkielisen kirjoittajan yleisöpäivässä mukaan näitä pistämässä ylös. Sänky- ja pitovaatteille ei myöskään päässyt rehvastelemaan, että sillä ei kovin monta rättiä kyllä löytynyt. Eli vanha raamu, ryijy. Se tuo myös semmoinen pikkusen vaikea. Se nähtävästi ei välttämättä ole ihan oikein tämä kuljekannas, että se ei. Se on joku semmoinen pressun tyyppinen vahva kannas. Nappa leppi on löydetty, tämmöistä pientä kippua ja kukkia. Eli 1134 taalia on tuo omaisuuden arvo. Se on aika paljon varmasti siihen aikaan. Mutta se mikä siinä on edelleenkin merkille pantava, niin monet kalvoja ja liinavaatteita ei ole. Eikä ne kaikki ole silloin kiinniä talossa tämän huoneen. Seinillä kiinni tai lattiassa kiinni. Ja lohitynnyrin ei ollut yhtään, se kanssa ihmisettiin, mutta se ei varmaan sattunut olla sinne aiheella lohetus ollut itsellä parannusta, vaan nyt kauppiaiden viejiä. Sitä kautta olivat sitten kauppia. No velkaa oli vähäisen, eli 463 talvi oli velkaa. Kauppias Miljande Torniosta ja toinen kauppias Lundström. Se oli vainajan pojan leskelle, eli juuri tälle Reetta Kalle-tyttärelle. Ja kesäjäkät ovat pitäneet siellä puolesta. Ja sitten mitä jäi sitten jakoperään, niin se oli 554 taalaria. Ja ihan kohtalaisen hyvä summa varmaan siihen aikaan ja niissä olosuhteissa. Yksi kuparitaalari oli 32 äyriä, eli tämä oli tämä jako, mutta sen arvo on kyllä vaikea näyttää näin. Töissä ei enää innostava siihen, mikä se arvo on.
tämä rautiolla Keski-Lahti on siinä kuninkaan tien lähellä. Se pitäisi olla lähellä Kemin maaseutukunnan kirkkoa niillä kulmilla. Ja tässä nyt kun ajatellaan sitä, se Juho Pekan poika, Raution poika, Kalle Juho poika Rautio, syntynyt 725, esitti tätä Raution jakoa. Eli Raution jakamista Raution ja Hannin tiloiksi. Tässä on tämmöinen yksi nähtävästi virhe, eli tällä esiintyy Raution numero 8, mikä ei pidä paikkaansa, mutta vanhempien tietoja mukaan. Eli Rautiohan on ollut se kutonen alun alkaen, se myöskin jälkeenpäin sitten on kutonen, mutta tässä asiakirjassa on Raution 48, mikä ei pidä numero. No, tässä sen tolta. Eli Rautio oli yhden kolmosan Anttaanin tila ja Hannin tila silloin, joka oli Aution ollut aika pitkä, oli yhden neljäsan Anttaanin tila. Ja vain heinä oli Hannista korjattu siihen aikaan. Mutta Rautiossa oli asuttu ja sitä oli viljetty. Ja se käsittää silloin se yksi viljaa viljetty, ei pelkästään peltoja. Ja tässä on tehty tämmöinen suunnilleen sopimus, että Kalle Juhon poika ja tämä Pekka Juhon pojan lesken, eli tämä Reetta Kallen tyttären uusi aviomies, Tuomas Karvo, ovat sopineet, että tilat jäyttävät. Sitten että Tuomas poika saa Raution, eli tänne, tässä numero 8, sen puskelitalon, ja tämä Kalle Juhon poika, eli tämä Reetan ensimmäinen mies, tai siis miehen veli saa tuon Hannin Alkenauden kulmatilaan. Ja se jako tapahtui sitten ihan näiden tilojen verolukujen ja mantikaalien suhteessa. Nimismies Nils Mattulee sitten ajoi näiden Pekka Juhonpojan Raution perillisten asiaa ja ilmoitti tyytyvänsä ehdotukseen. Ja vakuuttiin myös, että Kalle Juhonpojan kanssa on sovittu, että kun Hannin tilaisi siirretään tietyt Raution tilan rakennukset ja pirtti, navetta, lato ja aitta, se jako voitaisiin hyväksyä. Mutta ei koko pirttiä, vaan se osa pirtistä mietti. Eli se varmaan se tuotte pirtti siinä vaiheessa pirkottiin ja se vietiin osa rakennusta sinne Hannin tilalle. Sitten tämä kivallinen oikeus päätti, oikeastaan se tämmöisen päätöksen sinne saneli, eli koska Rautio on kruunun tila, voi kivallinen oikeus vain toimittaa asian suosituksille nöyrästi kunnioitetun herran kenraalimajorin, maaherran ja niin kuin kanssa majesteetin miekkari tai arvoisen tietoon. Eli se ei pystynyt sitä päätöstä tekemään, vaan piti toimittaa kruunun päätöksestä kruunun tilan. Mutta se teki sen kuitenkin suosituksen, eli suositti sitä jakoa, että se näin tapahtuisi. Sitten tämä hänen majesteettinsa kuninkaan keskivaltia suoritti näiden tilojen katselmuksen tuolla kohta vapun jälkeen 57. Ja sitten syyskuun 19. 57 syntyi päätös, jolloin nämä tilat sitten jaettiin. Ja myös rakennusjärjestelyt. Tästä montakin asiakirjaa, mitä tähän liittyy, mutta en nyt niihin halua puuttua. Mutta se vaan, että koko ajan tässä näkyy se, että asia ei hoitanut tämä Tuomas, vaan sitä hoitin tämä Reetta. Se näkyy myöskin näissä oikeuden pöytäkirjoissa ja kaikissa näissä perimeljakon riidoissa ja vastaavissa Reettalissa, joka on käynyt sen puheenvuoron Tuomasin liittyen. Se on tosi kova. Tosi kova raini. Ja sitten tuossa ihan muutama näistä nimistä, jotka nyt tästä näkyy. Vähän näitä peltojen nimenä olet tuossa pikkusen teille kertoa. Tuo peltojen
maan luoto, niin kuin sanottiin näissä asiakirjoissa, pinta-alaa katsastettiin ja sitten jaettiin, että tuossa Raution saarella tämä raja kulkee keskeltä Isokeltoa, joka on tämä Raution saaren pohjoispää. Se pantiin se keltainen ehkä aika tavalla kahteen, koska siinä tuli molemmat latkumiset tätä puolia. Ja sitten raja juoksee Tellon etelänurkasta kohti Kiviharjoa Pieskanvainion päähän. Aika jänniä nämä määrittämät siellä, mutta varmaan joku saattaa muistakin nämä kohdat. Ja sillä kohtaa hetkinen, kun tämä hämäläisen raja. Ja hämäläinen tarkoittaa siis tässä yhteydessä varmasti Rompasaarta, joka on kyllä ollut omana tilannankin joskus, mutta kun niin Rompasaaren yhteyden hämäläinen yleensä on liitetty. Ja tässä on niitä peltojen nimiä. Isopelosta puolet kummallekin, Rantapelto, Kiviharju, Hietapelto, Karppasen, toi Erkki ainakin muistitte, missä Karppasen paikka on siellä Rautiosaaren päällä, Vainionpelto, Aitan tykönä, sitä pelloa, että meillä olisi Aitan tykönä, sitten nämä Pieskan tarhat ja Pieskan pelot varmaan sijoittuu tähän ihan Pieskan törmän läheisyyteen. Olisiko tuolla Hannin Pieskan lahtoilla olevia peltoja luultavasti näin? No tuosta saatte pikkusen kuvaa, että miten suuria nämä olivat nämä pinta-alat, eli tynnyri ja kavan alat olivat tuossa nuo pinta-alat. Eli yksi tynnyriala oli noin puoli hehtaaria, eli tuolle Rautiolle jäi silloin semmoinen reilu 2,5 hehtaaria peltoa, ja vähän vähemmän jäi sitten Hannille, eli semmoinen 2,2 hehtaaria perimestä. Tuossa näkyy jo sen kirjoin teksti, miten olen sen kirjoittanut tänne, että on hyvä tahto ja taika, ja sitten selviää, mutta muuten on kyllä vaikeuksia. Eli tuossa on Raukio, ja täällä on Hanne. Ja tämä on sitten Isopelto. Helsten Ab, Isopelto lukee tuossa, eli puolet isosta pelosta. Sitten on tämä Nikopelto, tai kukaan ei enää tunne, ja niin edespäin. Se näkyy myös sinun aihepäätöksi, niin on tyyliä on näillä tuolla alle. Tämä on vastaavan näköistä kirjojen tekstiä, eli se on yhtä mystisen näköistä, noin äkikseltään. Ja tuolla sitten lukee Vinsan jänkänä myös tuossa paikassa. Ja niittyjä oli sitten hyvin laajalla alueella, nämä jaettiin arvalla. Ja tästä löytyy sitten todella hyvin laajalta alueelta, eli täällä ollaan oltu varmasti Rovaniemellä saakka näiden niittyjen kanssa. Eli tuolla ainakin mennään Tervolle saakka Muurolassa, sitten Vinsa jänkä tuolla näkyy ja Kursunkin jänkä siellä on siinä Ellipäkalla. Niin on, joo. Sitten täällä on Dimiä tulee tuonne Siikaniemen suuntaan ja Siikaniemen alapuolelle, eli Valaisen yläpuolelle. Päivisen jänkä on Kaarella takana ymmärtääkseni. Tai se Savini, se oli itsehän on siinä eri. Joo, Savini, Puistolan on Savini. Ei, niin kauas. Tulee. Ei, se on tämä Illin jänkä. Ja se on etelä-tänä alalla, itäpuolella. Tämä ei sanoa, että tänään ei oikein pystytä päättämään, mikä tämä taipaleen ylä- ja alaperä on. Se ei varmaan siitä.
tuntia, vaan oli heidän tuotokirjoituksia. Eli se oli kuormina. Laskettiin, että nyt joku näistä jäneistä tuottaa kaksi kuormaa. Sen perusta jyvitettiin tämä jako siinä vaiheessa. Nyt tuo raukeuspuolelle tuli tuota, tämä 21 kuormaa, 12 parmia. Anni puolelle 21 kuormaa ja 3 parmia. Eli siinä... Mikä tuli se parmi kaikkein sen? No, se on hyvin epämääräinen homma. Se on, tuota, yksi kuorma on 4-16 parmia, eli se haarukka on kyllä tosi mittava. Ei pysty päättelemään, että liian tarkka. Se on hyvin epämääräinen tuo parmi. Se on vähän niin kuin teidän syrjissä, musta lähtee tavallaan. Tässä näkyy myöskin näitä vanhoja tuota kirjurin tekemiä merkintöjä. Tämä on taas niin lähempänä 1800-luvun vaihdetta jo. Täälläkin näkyy raukeolla. Tuossa näkyy kursumin jänkä. Täällä on muopaja. Ja tuolla on vasikka hakana. Täällä on kalphaari tuolla. Korkalo selvä kanta on täällä. Ja tuota, yhteinen aho, tämä on myös puistolannan pelkä tai yhteinen aho, mikä on tuossa. Saviniitto on myöskin meiltä päin. Taivaan ja perään tuolla aholla. Hei, tuleeko mitään se korkalon kylästä oleva siinä ylhäällä? Kato tuossa. Minä en muuta sen korkalon yhdessä. Mikä se on tuolla? Tämä. Siinä on vain tuota Kindor Emella Rockham, eli se on niinku noita pelkoja tämmösiä tota, mitä polkia voi tänä olla. Eli se on, sitä mä en osaa sanoa mitä se tarvitsee. Täällä näkyy myös sukulan aalla tuolla ylhäällä. Tuo oli kans semmonen mystinen, tää Köykkäsen jalka. Tuo toinen ylhäällä, sitä ei löytynyt taas mitään selvää, että mitä se voisi tarkoittaa. Sitten tuossa on Mihkali, joka on myöskin meille aivan outo asia. Sitten on Kaijan niitty. Köykkäsen jalkahan on tyhjä jalka. Sitten on itäpoikki, niin on täällä alhaalla. Nämä on tämmöisiä hyvin mielenkiintoisia papereita. No sitten tuollainen, yksi tässä menee pikkusen aikaa, mutta kuten tämä se pitää kuunnella. Tämmöinen mielenkiintoinen paperi, joka tuossa on myöskin suomennettu, eli Tuomas Rautio on käynyt kauppaa tuolla oululaisen kauppaan talon, eli tämmöisen Kandelbergin kauppahuoneen kanssa Oulussa. Ja tästä näkyy sitä, että mitä Tuomas Rautio on sieltä ostanut ja mitä on sinne myynyt. Ja täällä näkee, että nyt kauppias on näyttävästi maksanut tuota... Täällä on ensimmäinen saldo täällä päällä, että mitä tämä Tuomas on velkaa kauppiaalle tuossa. Sitten varmasti kauppias on maksanut hänen puolestaan tullirahoja. Sitten on tarjonnut käteistä sieltä ja myöskin ostanut lukoon. Ja se epäillään tuossa, että se on ostanut savun lohta, että se on ottanut sitä erääksi kauppiaalle ja kotimatkaa varten. Taas täällä seuraavaan vaiheessa tulee suolaa ja taas käteistä rahaa tuomaalle myöskin Jussille, eli Juholle. Nämä talonpojat halusivat pitää tätä kirjaa silloin taalareina, vaikka silloin ymmärtääkseni tämä virallinen kirjanpito piti hoitaa näinä Riksdaalereina, eli siis Riikin taalareina. Sitä ei kuitenkaan nämä talonpojat silloin vielä halunneet tehdä. Ja täällä toisella puolella näkyy se, mitä on myyty. On myös siellä ensin tynnyri lohta, elokuun 16.80. Sitten
tuossa on käynyt tuollainen mielenkiintoinen homma. No, miten sinä olit se loppu tiljaisena? Jäikö se velkaan vai raamaan? Jäi velkaan. Niin, se oikealla puolella. Joo, kyllä. Mutta se on pakko sanoa, että ei tasan tiedä, pakko olla tosi puolella. Sitten on annettu käteistä tyttärelle, että nämä tyttökin on käynyt silloin maalikylissä tuolla Oulun suunnassa, 36 taalaria. Tuossa tilikirjassa. Täällä on sitten mennyt kyllä huikentelevaisuuden puolelle, kun on silikki huivikäin nostamassa emäntälle. Ja hintyvääriä myöskin. Se on mukaan ollut yhden taalin edes. Määrä ei näy tuossa. Käteistä on 176. Ja silloin on ollut voita aika paljon myöskin. Eli kolme leiviskää voita. Ja se leiviskähän oli silloin, se oli 8,5 kiloa. Eli se on 25 kiloa voita suurempia, että on mennyt tuossa. Vieläkö vielä velkaa? 280 on vielä velkaa. Jaakko on huolettaa tuon verran. Tämä oli arvoilla perinteisellä kauppareissa. Nyt on nyt haukia. Tämä on täällä puhemmin. Kaksi leiviskää haukia. Ja... No se on vain 16 kiloa, että teille kovin paljon. Ei vasta ennen tenon saa. Apallohi. Tämä on semmoinen, mitä me... Mitä tuo Pekka-kysymys miettii, että pitäisi tarkoittaa, mutta se on varmaan joku semmoinen vähän erikoisempi herkku. Se on tasa-tapaa. Sehän on samaan arvoinen kuin tuo lohi. Joo. Neljännestä se on vielä toisen puolestyntöviä. Joo. Herra ja suurta herkku. Ja vasikan nahtoja on mennyt tuolla kertaa, niin ei ole kovin hälästä. Joo, 256. Ja tämä on muistaakseni viime. Tämä on sitten loppuasema. Joo, eli tämä on sitten... Nyt täällä on kauppias maksanut veroja taas tämän talonpojan puolesta. Ja nyt täällä on siirrytty tähän riksihinnoitteluun. Että tämä on ensimmäistä kertaa, kun täällä mennään tässä riksihintoja. Ja se mikä täällä on taas puhuttaa, on ollut tervaa. Eli nyt täällä on ollut yleensä oululaisten bisnestä ja tervakaupan, mutta nyt täällä näkyy tervaa ensimmäistä, kun kerrät tässä nyt näissä tilikirjoissa, eli 1794 tynnyriä ja niin edespäin. Ja tuolla on mennyt 6 leiviskää, voita ja lohta. Vasikan nahta. Ja tuolla on mennyt 5 tynnyriä lohta, eli aika suuri toi lohi saisi olla tuolla 1800-luvulla. Ja nyt se jäi sitten velekaa rikseillä, ne 18, että niistä laskitsee. Mikä tuo suuri luku? Kyllä lohe ei voi pitää tuossa. Se on nyt parantunut tilanne. Joo. Meillä on lyhentynyt merkittävästi. Jaakko ei niin kuin tämä. No sitten myöskin tämmöinen, ja esimerkkinä tämmöinen yksi mielenkiintoinen asiakirja, eli nyt tämmöinen löytyy täältä papereista, kun Samuel Aalto kuklasin kreivi, ja tämä oli Stadtholler ja kamarikollegion jäsen, presidentti ja ritaari ja niin
Mikkilän arvon arkistosta nämä ihan alkuperäisenä nämä kaikki tekstit. No niin, eli tässä näitä muutamia asiakirjoja ihan kohta lupaan lopetin. No sitten tuosta kun mennään me vielä tätä sukua juttua eteenpäin, eli mä Reetta Kalentyttären ja Tuomas Turanpojan lapset, jotka nämä ovat meidän esivanhempia. Tämä ensimmäisen lapsen, eli Tuomas Tuomaanpojan ja Valtteri Myllärin, sinä meidän suku sitten jatkuu siitä eteenpäin. Ja kun tämä... Se on varmasti kaupungin suunnassa. Korkalossa. Rakennettiin tiettävästi 1864.
isoisän neuvo. Piiri ikkunoista avatuista juhannuskellojen kulman puoliseen. Kovemmalla äänellä. Lumpio taa putoa verkaluun mukkien tunta. Suurista olinnallisista. Vanhus vuoteella puoliksi kohoten katsoo. Silmissä kirkkaus ihmeellinen. Kotiveron heimetää. Artaana istuu vierellä vanhaaton pojanpoika. Nuori ja voimakas. Lomallessa on kirjoittamassa. Puhuu vanhus. Iltana juhannus aaton sinulle, poikani. Lausua tahtoisin, että on onneni täyttymys ihan tuntea, nähdä, et ole oliton maaton. Helteisen päivin, kun itsestä maata kuokin, päiviä joskus jatkoin valoisin töihin. Vuosin raskain, kun karvasta pettua söi. Tällä tiedolla rohkeuttaen huokin. Nyt jos ottaakin, kerran antava maa, runsaan leivän se pojille kasvattaa. Jos minun ikeni, vereni, voiman huokin. Raivasin peltoa louhikoista ja soista, toukoni usein tulvat ja hallat. Sentään mieleni koskaan nurkkunut ei, on nää suurempaa, kuin tuntenut toista. Maa, jos minulta kaikkeni kokoisin, tuhansin kerroin nyt paksaa se takaisin. Nauti poikani, valmiista vainoista. Kynnä peltoa poikani, kynnä syvältä, rakasta maata, niin sua auttaa maa. Suomessa voiman ja ytimen kohottaa niin kuin se elämän lainaa, hyvän hyvää. Jos sua tempoakin myrsky raivokas, seisot vahvana, lujina kurjas, jotka multaa kuvot mustaa, hyvää. Kun sinä kerran kaadut, kivutta kaadut, kun et katkonut maahan siteitäs milloinkaan, niin antanit mielelläs takaisin multaan voimasi kullasta saadun. Kun teit työsi ja iloitsi, ansaitset myös unen armaan ja tyytyen laukenet niin kuin ruokonurmeen nurmeksi maalut. Viimeinen sana vanhuksen kuulilta hukkuu keikäiseen pitkään ja tasaisin. Otsa peittyy kultoon kirkkauteen. Juoksuvat omenapuut. Käkin hiljaa. Hiljaa piiruksella on valkia pää. Tyynenä vaari. Niin supi-illassa. Thank you.
tämmöisiä mieleen sitten tuohon oman sanan kohdalla ja myöhemmin niistä keskustelua. Ehkä olen aloitettava ja sillä mietin kauhean pitkään, että millä tavalla teitä tervehdin. Ja päätyin sitten siihen, että sanon, että hyvät sukulaiset. Uteliaisuus on meitä ihmisiä vaivannut kautta aikakauksien, eikä se vähiten vaivaa meitä tämän hetkenkään asukkaita ihmisiä. Kaikin tavoin me yritämme kurkistella jopa tulevaisuutta ymmäkin, mutta tämä tulevaisuuden verho ei meidän onneksemme kyllä aukia vähäkään. Siksi tämä ihminen rakenteleekin tulevaisuuden haavekuvia, ja useimmiten tämä tulevaisuus on kuitenkin aivan toista kuin mitä me haaveilemme. Mutta kun ihminen saa riittävän paljon ikää, niin näiden haavekuvien muodostaminen vähenee, ja tilalle tulee entisten aikojen muistelukset. Ja monastihan käy niin, että nämä vanhat asiat ovat paremmin muistissa kuin eilispäivän asiat. Ja kiinnostus edellisten sukupolvien elämästä tulee monella tavalla ensiarvoisen tärkeäksi. Jopa niin tärkeäksi, että monille se on aivan tällainen tutkimuksen kohde. Ja tästähän me varmasti voimme jokainen iloita, että näin saa olla. Kuitenkin on todettava, että jos tulevaisuuteen on mahdotonta nähdä, ei kovin helposti saa kunnon kuvaa menneistäkään ajoista. Siksi tämä entisaikojen ihmisten elämänmeno jää monesti päätelmien varaan, sillä tuolloinhan ei ollut mahdollisuuksia kirjoittaa muistiin mainkaan henkilön elämänkertaa, koska kirjoitus jalkuutaita puuttuina. Ja siihen aikaan valtuva oli harvinaista, puhumattakaan videoinnista tai äänittämisestä, eikä varmasti tietokoneesta osattu edes haaveilla, vaikka niin paljon haavekuvia rakennellaankin. Entisen elämän tiedonlähteitä pääasiassa ovat ja pääasiassa löytyvät kirkonkirjoista, käräjäistuntojen pöytäkirjoista, maakunta-arkistoista ja vanhojen talojen ehkä säilymistä kautta ja perukirjoista. Monista henkilöistä säilynyt tieto on pääasiassa perimätietoa, joka sukupolvesta toiseen on tallentunut johtuen ehkä vain kyseisen henkilön erikoisesta persoonallisuudesta. Näitä asioita, kun olen penkonut, on mieleen hyvin väkevästi nousseet psalmin 78 sana. Minä avaan suuni sananlaskun ja vanhat tapaukset mainitsen, jotka me kuulleet olemme ja tiedämme meidän isämme meille jutelleet ovat. Ettemme sekä salaisi heidän lapsiltansa jälkeen tulevaiselta sukukunnalta, julistaa Herran kiitoksia ja hänen voimaansa ja ihmeitänsä, jotka hän tehty on. Psalmin sanathan ensisijaisesti tarkoittavat kertomaan lapsille, tuleville sukupolville Jumalan ihmeellisestä johdatuksesta ja varjeluksesta, mutta myöskin arkisesta aeroksesta ja sen aikaisesta elämästä. Näin on taakse jääneenä aikoina saanut tapahtuakin, ja kaikenlaista tietoa muistelukoroistakin löytyy asiakirjojen lisäksi, kunhan ne vain saataisiin kerätyksi samojen kansien sisään. Ne tiedot,
ensimmäinen Heikkilän asurakennus on sijainnut nykyisen asurakennuksen edessä jonkin verran lähempänä Kemijokea kuin nykyinen. Kohtaan se luultavasti oli yhden vuoden käsittänyt savupirtti, joka ulkomitoltaan on 6,8 kertaa 7,2 metriä, eli asuinpinta-alaa noin 4,8 metriä. Tämä ensimmäinen asurakennus on vielä yhällään, ei kuitenkaan asumis- eikä esittelykunnossakaan. Rakennus on toiminut osana kunnanhuonetta hyvin kauan. Perheen kasvaessa ja asumisen vaatimustason noustessa tuli ajankohtaiseksi uuden talon rakentaminen. Ja niinpä Heikki Pekanpoika teki vuonna 1864 yhteistä hirsistä perheelleen kodin, johon tuli pirtti, porstua, kööki, kaksi kamaria ja sali. Talon ulkomittojen ollessa tuolla 7,8 metriä kertaa 20 metriä. Myöhemmin, niin kuin äsken Sepon esityksessäkin näitte, niin vuonna 2021 Heikin pojat jatkoivat taloa uudetään pirtillä noin 8 metriä. Noihin aikoihin, jolloin vietettiin uuden talon anturiaisia, on voitu viettää Heikin ja Heikkaleinan nuorimman lapsen kastejuhlaa. Sillä Susanna Kustava ylitalo syntyi joka kuun 8. päivänä 1864. 2 vuotta aikaisemmin, eli vuonna 1862, oli seurakunnan perilukutilaston mukaan seurakunnassa 3720 henkilöä, Seppohan näytti senkin, joista huoltovaiheessa oli 54, köyhiä lapsia ja vanhuksia 947. Lienee silloin ollut tiukkaa Heikkilänkin pirtissä. Vuoden 1879 verokirjan mukaan on Heikkilä maksanut 1/6 veron maalta numero 8 kunnallisveroa, 5,16 penniä, köyhää rahaa 3 markkaa, metsäkatojen tapporahaa 36 penniä, polli- ja keskikeemarin rahoja 5,52 penniä, muihin kunnan määräämiin tarpeisiin 4,70 penniä, lohiveroa 2,78 penniä, veroperijan lunastus 0,6 markkaa, eli yhteensä 23 markkaa 78 penniä. Niin kuin huomaatte, niin veroperijakin on miten ostaa. Heikin täyttäessä 7 vuotta 8. päivänä helmikuuta 1887 oli Heikkilässä asukkaina Heikkiäiti, Kriitanvuori sekä heidän lapsensa Matti ja Susanna Kustala sekä Juho-Pekka ja Susanna ja heidän lapsensa Riitta Vilhelmiina, Ville Heikki ja Iida Pekaniina. Myöhemmin Heikkilän pirtti on ollut huomattavasti väkirikkaampi, mutta siihen palattelen tuossa myöhemmin Juho-Pekan ja Pekanin yhteydessä. Mainitsen vain, että silloin Juho-Pekan kuolemanjäljistä niin Heikkilässä oli anoppi ja 3 miljoonaa ja muuakin lisäksi. Heikki-Pekan kuolemanjäljistä jäi keskeksi huhtikuun 19. päivänä 1893. Heikkaleena kuoli 67-vuotiaana. Heikki-Pekan poika saavutti aikalaisekseen varsin korkean iän. Hän nukkui ikiuneen kotonaan Heikkilässä lokakuun 24. päivänä 1900, 83-vuotiaana.
omistamista on pari reistä ja jokivenestä, jotka hänen valmistaminaan perustivat peräkohtalaista keskitytaitoa. Mitallias tallella ja hallustami. Taitan näyttää sitä. Mä oon niin arvoa, että mihin palkka tätä. Thank you.
siitä ystävällisestä lähetyksestä, jonka nämä pienet serkut, mitä nämä pikkupojat, se oli tuo, sinä olit kuule, ja sitten tuo kuka toinen? Ehti, ja sitten tuo, mikä? Tämä! Ja sitä tuli teidän kaikkien onnittelut näiden kukkien. Kiitoksia paljon. No niin, minä en ole tätä kirjoittanut, koska minä en pysty kirjoittamaan tämmöisiä asioita. Mutta nämä on semmoisia niin läheisiä asioita minulle, että tuota, minä katsoin, että minun täytyy aloittaa tämä juttu. Isäni isältä, Pekka Jokilalla, joka myöskin oli Pekan poika, ja isä oli Pekan poika. Nimittäin, ja hän oli Saarenkylässä, Pekka Jokela. Ja äiti, ja isähän oli, niin hän oli semmoinen huonekalu, puusetta, joka oli käynyt opin täällä Piuralla, täällä ja tuota, ja sitten äiti oli Ruskaupan rakkaansa, Ruskaupan hoitaja, ja meni vielä naimisiin, ja tuota, ja minä olen esikoinen, ja näin. Ja sitten Jokela, siis isän kotitalo, oli erittäin lähellä sitä Saarenkylän Ruskauppaa, niin että minä olin hyvin paljon siellä lapsena. Ja minä muistan hyvin, että tuota, kun oli yksi kevät, niin äiti lähti minun kanssa kirkkiössä käymään. Ja minulla oli sellaiset vaulut, joilla hän pukkasi minua. Ja hän oli tullessaan ostanut minulle, tuota, oliko saastamoisen päätöyntöstä, kengät. Sen uudet kengät, jotka olivat teesväriä semmoista. Ja minä niissä vauluissa vaihdoin ne kengät. Ja heitin ne vanhat kengät siihen tien puoleen. Ja kun tuota, äiti sitten kertoi tätä kirkkiössä vanhalle isälle, niin vanha isä rupesi kauheasti nauramasta. Kyllä se on viisas lapsi. Ja äiti sanoi, että ei, että siitä tulee tuhlari, että viehän hoppusti pois ne kengät, jotka ovat täällä jäällä. No, vanha isä, meidän isoisämme, isänpuoleinen isoisämme. Hän oli lestadiolainen, niin kuin kaikki tiesi, mutta hän oli uudesti herännyt. Ja hänellä oli erittäin hyvä lauluääni. Ja minä enimmäkseen minusta tuntuu, että minun kaksi ensimmäistä vuotta on melkein kulunut tämän isoisän sylissä keinutuolissa, kun hän reisaili mulle näitä Sionin lauluja. Lauloi hyvin paljon ja hänellä oli kaunis ääni. Ja sen sijaan Kirkkion vanha isä ei veisannut koskaan ja luulee, että hänellä ei ollut veisuääntä. Mutta vanhuudessaan hän istui keinutuolissa ja luki Raamattua. Mutta, ja luki siitä ääneen ja tällä tavalla. Mutta minulle oli sangen hyvin kerrottu siitä, kuinka kova työntekijä vanha isä oli omassa talossaan ja kuinka hän vaati lapsiltaankin paljon, että he olivat aina työssä mukana. Ja nyt minä siirryn sinne vanhaan kirkkiön ja minulla on semmoinen aivan kaunein muistikuva, mitä minulla on lapsuudessani. Oli semmoinen alkukesän ilta ja silloin se oli se kevät, jolloin Vaasassa oli isot seurat. Ja oli tavattoman suuri joukko sukulaisia lähtenyt seuroihin. Oli Täterejä ja tuota, Heikkilän setiä oli jos kuinka monta. Ja tuota, sitten niitä odotettiin määrätynä iltana kotiin. Ja tuota, vanha äiti, minä muistan, kun hän meni luvan
meidän Hilkan kanssa lähdettiin, Aino-täti lähti ajoon ja näin me tultiin, tulimme Hirsiön ja se oli niin äärettömän ihana aika, kun meillä oli siellä toinen koti ja Aino-täti oli aina vastaanottamassa aina oma äiti. Ja tässä niitä seuroja siellä pidettiin. Ja se oli tämmöistä merkillistä se aina. Viikatteella ajat ojantieliä leikannut, niin se oli leikannut sen tissa. Ja sitten hän sitä sanoi yhtäkkiä, että kuule, oikein mieti tästä painajasta, kun koitama kestää. Thank you.
Mattikasi en maa hakemassa, niin välimaa edessä oli siellä. Matti avioitui 28-vuotiaana 21.7.1889 Kaisa Marita Peterin kanssa. Ja he muuttivat asumaan Peterin niemessä välitaloon, jossa syntyivät Ida-Maria 7.4.1890 Riitta Vilhelmiina 19.1.1892 Talon minnata ja Joo-Pekka Janne, isä, mies, 1894. Matille ei riittänyt, taikka sitten Matti oli sotapalvelukseen kelepalvelukseen, myös kelepalvelukseen taloudellisen tyttären, niin se edellä on minusta löytynyt. Eli vertainen paikka. Ja sillä tavalla olivat sitten niin vaimo kotona asuvat ensin. 22. helmikuuta 1890 päivätyllä kauppakirjalla myi Matin isä Heikki Pekanpoika Heikkilä vaimonsa, eli Matin äidin Riitta-Leena Juhon tyttären suostumuksella Matin veljille, Juholle ja Heikille yhteisesti Heikkilä ja Lillu Peiton. Eli Erkki ja Paavon isälle ja sitten Körpön, esimerkiksi Körpön isälle myytiin tämä tila kahta. Tästä kaupasta Vinnari Matille tuli Juhon ja Heikki maksaa yhteensä 2000 markkaa rahana sekä antaa nyt nimetty hevonen kesä- ja talviaton kalvinen 50 ohtia ja yksi lehmä, nimetty lehmä sekin peitonsa. Maksu tuli suorittaa ostajien sen jälkeen, kun myyjät eli Matin vanhemmat luopuvat hallinnasta tai kuulosta. Tämä oli 1890 ja tämä isä kuoli 1900. Ilmeisesti sekä Matti että sisaret olivat vaatineet maksua ennen edellä mainittu lehdon toteutumista, koska myyjä on 2 vuotta kauppakirjan kirjoittamisen jälkeen 5. maaliskuuta 1892 muistuttanut maksujärjestelmää. Perintörahojen kyselyn tienne on ollut syynä myös se, että Heikki Heikkilä, Matin veli, tämä uuden Heikkilän isäntä, oli maksanut oman rahan osuutensa vanhan markkaa Matille, joka on myös 1891 ennen kauppakirjaehtojen toteutumista. Tilan luovutus on ilmeisesti tapahtunut Heikin, Matin isän kuoleman 24.1.1990 jälkeen, jolloin edellä mainittu nimetty hevonen on 10 vuotta vanhempi kuin kaupanteko hetkellä, eikä ole ilmeisesti tarvinnut sen paremmin kesän kuin tarpeen. Kaikki nämä tähän kauppaan perinnönjakoon liittyvät toimet ovat olleet täysin laillisia ja tapahtuneet siinä järjestyksessä, kun Matti vanhemmat Heikki Pekanpoika ja Riitta-Leena ovat hallinneet. Vuonna 1895 syyskuun ensimmäisenä päivänä Matti Heikkilä on maksanut Finnairin torpasta vuoden vuokran 30 markkaa Juho Hannille, eli tällöin alkoi Finnairin Matin torpparikausi. Niilo Heikki syntyi torpan poikana 6.12.1896 ja Lauri Matti 27.7.1899 ja auki 16.12.1902 ja Kuopus Helmi Katti 18.8.1920. Finnairin Matti kuoli 1.6.1913, 5 päivää ennen 52-vuotias syntymänsä. Eli vielä jo vaaria, niin kuin 8 vuotta vaiheessa. Matin vaimo Kaisa kuoli vajaa 2 vuotta myöhemmin. Tuossa myös pientä 18.15.1919. Tämä Finnairitorpan puolueesta jatkavat sitten Matin vanhimmat pojat Juho, Janne ja Heikki ostettua vuokra-oikeuden muilta sisarintaan. Ja sitten kun Finnairitorpparikausi päättyy, kun
sukulaiset, käyttäkää sanaa, ajatuksia, mitä mielellä laulamaan maamme laulun ja